Niin, montako kertaa sä käytit voimaas? Tietyn määrän kertoja. Mä en halua edes kuvitella, mitä ne teleporttaukset aiheutti. Nyt on kiire! Tiki! Hole! Yhdistykää! Hyvin toimittu, Riina! Panssari! Apuvoimia ei koskaan ole liikaa. Totta. Panssarista on kyllä apua. Onnen amuletti! Outoa. Mä taidan päihittää Style Queenin ilman onnen amulettia. No, päihittäminen on tässä tärkeintä. Hävitä harhakuva! Ai, haluatko leikkiä piilosta, Ladybug? Todellisuus. Panssari, suojele mua. Selvä. Anna mennä vain. Ei huolta, Ladybug. En sano mitään Style Queenille. Suojelen sinua, koska tänään mikään ei saa estää voittoasi. Myrsky! Suojakilpi! Mitä? Kilpi pois! Surina pois!